Markus Maulavirta on täällä nyt myöskin. Ja sitten meillä saa vähän tietoa Laidun Herefordin tuotteita. Ole hyvä. Kiitos. Tässä on mun kollega Matti Lempinen. Hei. Me ollaan Itä-Suomen maanteattorilta Helsingistä, jossa muun muassa tehdään yhteistyötä Laidun Herefordin kanssa. No Antti Koja tässä. Morjesta. Viljelijä tai tuottaja, lihankasvattaja. Kasvattaa täällä Kauhajoen Teuvalla. Kauhajalla luomu Herefordia. Me ollaan tähän nyt tehdään sellainen pieni, oikeastaan vaan puhutaan ja vähän näytetään mistä se Herefordi sitten oikein koostuu. Sehän lähtökohtaisesti tämä on älyttömän hieno tilanne, kun me tunnetaan tuottaja ja tuottaja tuntee elukan. Ja se on äärimmäisen tärkeä näin kokin näkökulmasta, että se koko ketju, ravintoketju, että se on meidän tiedossa ja voidaan käydä sellaista hyvin hedelmällistä vuorovaikutteista keskustelua eläimen iästä, sen ravinnosta ja teurastuksesta ja mureuttamisesta. Muun muassa nämä kaikki Hereford-lihan arvo-osat on mureutettu 7-8 viikkoa. Mutta tätä ei tee yksikään laitos Suomessa muuta kuin Laidun Hereford, pojat tekee täällä Kauhajoella. Niin se on semmoinen valtava etu kokille. Nyt kun te menette ostamaan pihvi kaupasta, vaikka se olisi kuinka syvä ja umpimureutettua, niin ei se kuitenkin ole sitä, siinä ei ole sitä riittävää mureutta, mikä pihviä tarvitaan. Mutta se alkaa sieltä jo karjan hoidosta. Mä ymmärsin semmoisen, mä oon tommosen lyhyen karjankasvatuskurssin käynyt, mä en ihan kaupungin kasvattaja, mutta lehmät hän syö heinästä se pintakerma, ne kuorii kermaa, mutta Herefordilla on joku muu systeemi. No siis kyllä, Hereford, jos miettii lypsylehmää, että se syö ne parhaat, mutta kyllä se Hereford, se siivoaa sieltä ihan kaikki syömiskelpoiset, mitä sieltä laitumelta löytyy. Niin se on hyvin taloudellinen. Kyllä, se on hyvin taloudellinen eläin siinä mielessä, että se pärjää näillä karkeilla rehuilla ja mitä saa laitumelta ja sitten tietysti mitä kesällä korjataan sitten talvievääksi niille heinää, niin silloin se pääasiassa edelleen. Ne on elää ympäri vuoden ulkona, eikö se niin ole? No sen verran tarkennuksena, että niin kauan kun tämä laidunkausia täällä pystytään pitämään, mutta kyllä sitten niin kuin talveksi niin järjestetään eläinsuojaa, että se pääsee sinne niin kuin kuivaa ja tuulelta suojaa. Niin, se on niin kuin yksi seinä auki. Niin, kyllä. Niin meilläkin on yksi seinä auki ja sitten tietysti mahdollisuuksien mukaan yritetään talvellakin, että päästään ulkoilemaan. Niin ihan. Se on kyllä hieno arvo tänä päivänä. Mutta sen verran tässä sanoa, kun mä hämmästykseksi löysin kerran kaupasta tuossa muutama kuukausi sitten, löysin pihvipaketin. Se oli tämmöinen, kun tässä on nämä Laidun Hereford pihvipaketit, tässä on 2 sisäfilepihviä. Siinä oli myös 2 pihviä. Siinä luki, että syvä mureutettu. Kiinnitti vähän kokkina huomiota, mitä tarkoittaa syvä mureutettu. Ja menin, otin paketin käteen ja aloin katsomaan sitä tekstiä, mitä lukee. Niin ensimmäinen, mikä pisti silmään, että tämmöisessä 100% lihassa, siinä ei ollutkaan 100% lihaa, vaan 82% oli lihapitoisuus tässä paketissa. Mä ajattelin, oho, mitähän tää tarkoittaa, että kuitenkin on pihvilihaa ostamassa. No siinä oli laitettu sitten tämmöisiä vähän jotain sokereita, jotka sitoo nesteitä, vettä, suolaa, happamuurisäätöainetta. Siis nyt mä korostan vielä, että puhutaan puhtaasta sisäfilepihvistä, mikä oli kaupassa ja ison tehtaan tekeminen. En viitti mainita sen nimeä, kun te varmaan tiedätte. Happamuurisäätöaine ja säilöntäaine. Maailmassa meidän e-koodit kuitenkin niin paljon kiinnostaa. Menin Eviran sivuille, kaivoin sen e-koodin luettelon, mitä mikäkin aine oikeasti on, mitä ne tarkoittaa. No sitten säilöntäaineen kohan tulikin mielenkiintoinen kohta, että siinä oli 5 eri vaihtoehtoa. Se voi olla mikä tahansa niistä 5 säilöntäaineista tai kaikkia niitä. No, tämän kaiken insinööritaidonnäytteen myötävaikutuksella pihvilihaan oli saatu huikeat 3 viikkoa myyntiaikaa. Ja kun nämä käsittelemättömät Hereford-pihvit, jotka lähtee laitumelta tilateurastamoon ja käsitellään, niin ne mureutuu 7-8 viikkoa siellä kylmässä. Ja niin ei tehdä mitään. Ja teollisuus sai sitten näillä kaikilla sotkuilla 3 viikkoa säilytettä. Niin mitä tässä, kuka ohjaa ja ketä? Kutsuisin tätä niin rikolliseksi huijaukseksi tuommoista, että meitä viedään hyvin kauan alkuperäistä mausta. Koska kyllä liha pitää maistua lihalle ja poikien työ näissä lihoissa, nämä on uskomattoman hienon makuisia. Se on niin syvä se aromi, mikä näissä lihoissa on. Jos meitä maistaa tuossa viimeisen teltan juuressa on niin maistijali tästä pihvilihasta, niin huomaatte kyllä sen eron. No, mä alan kohta vähän esittelemään
inhoa, koska Matti tuossa katsoi vähän kaihoisasti mua, se haluaisi päästä hommiin. Joo. Mutta sulla oli jotain siinä. Joo, me tehdään tämmöistä vähän samalla tähän niin lisäkeeksi tai ihan kuinka vaan. Mä luulen, että me tehdään joku Stroganov liha tähän. No nyt sen verran vähän, että arvaa mikä näistä ei kuulu joukkoon. Nyt heitit pahaa. Ota, katsotaan tää. Ei tuu mitään. Okei. Ei tuu mitään. Okei. Tulee. Hyvä. Eli nämä kaksi ei kuulu joukkoon. Joo, aivan. Se varmaan tarvitsee tätä siellä. Joo, maailman. Tämmöistä on luomuviiniä itse asiassa. Mulla on tässä suola- ja pippurimylly, että nämä näyttää viinipullat, nämä puisia. Että tarvitaan tässä. Ja tässä on, sen varmaan tuossa haluan mainita, että tässä on karkeata puhdistamatonta merisuolaa. Tässä on 84 alkuainetta suolassa. Te ostatte keittosuolaa, kun ostatte kaupasta. Siinä on natriumia ja kloriidia ja lisättyä jodia. Sitten paatte tämmöisen hienon pihvilihan päälle se suola, niin siitä tuleekin pistävä makuinen. Se ei ole niin täyteläinen, mutta kun te käytätte puhdistamatonta merisuolaa, niin siinä on kaikki siinä makukirjo tallella ja on pehmeä, aromaattinen. Ja yllättäen meidän keho koostuu 84 alkuaineesta. Meidän on rakennettu samoista aineista kuin suola. Niin tää on vaan suoranaista jatkettaminen. Mutta anteeksi kesken. Ei mitään. Mä maistan sitä aikaa viiniä. Joo, ei tässä vaan siihen lisäkkeeseen olin ampumassa. Eli kun yleensä tehdään risottoja tai jotain, niin tehdään ohrarisotto eli ortsotto. Eli on keitellyt tuohon vähän aikaa jo ohraa kypsemmäksi. Ja sitten tämmöiseen wokkisysteemiin laitetaan se. Saadaan sinne vähän juuresta vielä mukaan. Eli kun Markus tuosta silpaisee meille jotain kivaa lihaa tulee kohta. Joo, eli sä voit katsoa sieltä melkeinhän kaikki, kun aina puhutaan filestroganovista. No tästähän tulisi 2 perheelle, mutta nämä mureutetut lihat, niin näähän toimii ihan oikeastaan mikä tahansa. Kyllä pitää paikkansa. Otinkin tässä on ulkofilepihvi. Ja tää oli tää ulkofilepihvi, tää on kuule ton, että nyt tää on Erttiinasta kotoisin tää ulkofile. Tässä on sikäli hieno asia, että tässä on jätetty rasvaa päälle. Se antaa mureutta siihen lihaan, ja se ei suinkaan tarkoita sitä, että se pitäisi syödä. Vaan kun tämmöisen rasvaisen pihvin paistatte, niin se suojaa sitä lihaa. Ja sitten jätätte rasvan vaan syömättä, mutta se pitää olla valmistusprosessissa mukana. Muuten, että saa hyvää pihviä. Sitten meillä on mä näytän vaan teille, mikä tässä. Tähän on oikeastaan koottu yhden eläimen paistit ja ulkofile. Niin aika järkäleitä. Tässä on tämmöinen sisäpaisti, muun muassa tässä. Tääkin on mureutunut 6 viikkoa. Kyllä, vähän reilummin vissiin 7 viikkoa. Ja tosi erittäin muuria. Tässä saisi tässä on jopa tehdä ohjelta pieniä leikkeitä. Normaalista sisäpaistista kaupasta ostetaan vaikka paistileike, jos on tehty sisäpaisti, mä etäisin sinne kauppaan. Mutta nämä on jo niin hyvin mureutettu, että näitä voi uskaltaa jo käyttää pikku pihvinä, ohuena pihvin, nopea grillaus tälle, niin menee hyvin läpi. No me ei tehdä niinku lehtipihvejä noista niinku. Kyllä, normaalikaupan tuotteista ei voisi tehdä. Mutta tää käy hyvin Stroganovfiin ja tommosia nopeasti käräytettäviä tuotteita, mä kohta Matille annan tosta vähän palan, että pääsee käräyttelemään. Tässä on kulmapaisti, tää on sellainen pyöreä paisti, tää niin kuin tässä sanotaan, että se onkin tässä se on täällä kampin kulmassa tää. Niin tää on siellä ja sisäpaisti on täällä haarojen sisäpuolella. Ja tää on siinä kulmassa. Ja tää on vähän, tässä on ne pari isoa jännettä täällä sisällä, mutta tää on niin pataruokin kaikista paras. Tää voidaan leikata vaikka purkuntipatakuutioiksi, iso reiluiskuutioiksi, ruskistetaan ja haudutetaan viinissä. Eli kokki on sitten marinoinut itse sitä enemmän. Niin tää on semmosia haudutettuja, tästä ei pihvilihaa saa. Vaikka olisi kuinka mureen, niin tästä ei tule semmoista herkullista hyvää pihviä. Mutta haudutettu semmosia erinomainen ja pataruokia tämmöisiä. No sitten meillä on tää ulkopaisti, niin kuin nimensä mukaisesti, se on taas tässä syrjällä, ulkosyrjällä, tässä. Eläin menee tälle, että se paisti on tossa. Tää on aika iso ja tääkin on sitkas ihan pikkasen, niin tääkin on pata ja uuniruokia hyvä, vaikka kokonaisen paistinpanen uuniin. Ja tässä on tää pyöröpaisti mukana tässä vieressä, tätä kutsuttiin joskus anopifileiksi. Ja ilkeät tarinat kertoo, että joskus aikana, mäkin lihakaupassa aloitin nuorena, niin kuulin jo tarinat, että jotkut kehtas myydä sitä sisäfileitä. Mutta tää on kaikista sitkein paistinosa tää. Se pitää hauduttaa pitkään ja hyvin. Tai sitten antaa anopille, jos sulla on hyvä hampaa syöppimus. Niin sit voi syöttää sitten. Nyt mä annan siitä on kaikista ehkä herkullisin ja hienoin
paistiosa, mikä on niin paahtupaisti. Tää on tosi hieno, tää on mureliha ja tästä tulee hyviä pihlejä paistipihlejä. Niinpä mä annan Matille tästä vähän leikkaan tosta Mä oon sen verran patriotti ihminen, että ei se, että mä haluan syödä suomalaista ruokaa, mä haluan tuntea ja tietää tuottajat, mutta mä haluan myös historian siipien havina. Mulla on tässä tämmönen Fiskarsin veitsi, joka yllättäjä on vuoden 1944 talvisodan käynyt. Armeija veitsi. Ja eikä siinä vielä kaikki. Tätä ne kutsuu armeijassa paistiharukaksi, mutta mun mielestä tää on enemmän kalikko. Niin tää on vuoden 1943 armeijassa käynyt tämmönen. Täällä on varmaan muitakin tökippulihoja. Naapuri pois tuolta rajalta. No, tämmöisiä pihvilihoja, jotka on vakuumissa ollut. Saatatte joskus huomata, että ne haisee vähän happamalle, kun sen pussin aukaisee. Tulee semmoinen epämiellyttävä tuoksu. Näissä muuten ei tule. Näissä on hyvin terveenä. Se teurastapahtuma on niin nätti ja hieno. Ja se eläin ei ole huomannut ollenkaan lähtevänsä. Niin on se rauhallisen makuinen tää liha. Ei tuoksu mitään semmoinen yleensä riiputettu liha, niin tuoksu vähän happamalla. Mutta ei pidä säikähtää sitä, jos se hapan, tai jos se hapan tuoksu tulee, niin puolituntia antaa olla se hapenkas vaikutus, niin se tuoksu häviää. Se tulee siitä, kun se on ilmatiivisi pakkauksessa tämmöisessä, niin se väkisinkin tulee semmoinen pieni hapan tuoksu, mutta se ei ole varmasti. No niin, paahtopaisti. Mitä sä haluat? No, tehdään sitä stroganoffia vaikka. Tehdään stroganoffia. Okay. Tää sopii siihen hommaan älyttömän hienosti. Mä leikkaan ohuita liipaleita. Normaali oloissa mä ehkä leikkaisin tästä kahtia ja alkan sit leikkaa, mutta sen verran pihiä on, että mä haluan säästää poikien lihoja, ettei hukkaan kaikki. Niin mä leikkaan tästä ohuja viipaleita. Stroganoffia on Venäjällä keksitty. Oli semmonen ruhtinas Stroganov. Kreivi Stroganov itse asiassa 1800-luvulla eli siellä ja hänen kokkinsa teki tätä pihviä aina. Ja tää Pif Stroganov on niin kuin Gazpromissa kielessä ja se on tehty alun alkaen sisäfileistä. Ja se on leikattu ohuiksi suikaleiksi, se on nopeasti käristetty pannulla ja sitten siinä on lisätty vähän sipulia ja herkkusieniä ja tomaattia, pikkasen valkosipulia ja smetanassa haudutettu sitten sellainen herkku, niin se on aika nopea. Ja sen kanssa on voitu tarjota tuommoinen ohrarisotto vaikka ehkä silloin tää pottu. No nyt mulla on tässä tää liha. Aika ohuina viivaleina, näette. Näkyykö siellä? Näkyy varmaan jotain. Niin mä leikkaan sitten myös semmoista ihan ohuista viipaleista tai suikaleista lihaa. Kyllä Fiskarsi on osannut tehdä jo silloin sotavuosina hyviä veissiä. Ja niin kuin huomasitte, niin mä laitoin kyllä nämä juurekset, sipulit, mitä mulla nyt tässä oli, niin kaikki aivan raakana tänne. Tää ohrahan on esikypsennetty. Ja tää tässä saa sitten vähän aikaa muhia. Väri muuttuu aika erikoiseksi, jos tänne laittaa punaviiniä, mutta tässä voi käyttää ihan sitten jotain muutakin lientä. Ei se pumppukaan tietysti pahaa tee, mutta jos meillä nyt ajatellaan tuosta Stroganoffia, mitä tässä nyt seuraavaksi häärätään, niin riittääkö sulle näin? Joo, kyllä. Hei, Antti, muistatko minkälainen oli Erttinä eläessä? Tää Erttinä, itse asiassa tämä on niin Tanneri Jyrin kasvattamaa tämä Erttinä, mutta mitenköhän se nyt kuvailisi? Hereford on rauhallinen emo ja niitä on helppo käsitellä. Sisäsiisti. Joo, joo, sisäsiistiksi ei ole sen opetettu, mutta niin, todennäköisesti hoivannut vasikkansa hyvin niin kuin ne tapaa ja sen puoli vuotta, mitä ne vasikat elelee sen emon kanssa. Ja useamman kerran olettaisin, että on poikinut tämä lehti. Joo, se on kuten, tää on naaraskoinen ollut sitten. Niin, kyllä. Miten ne ero noin? Onko urot rauhallisempia vai villimpiä kuin naarat vai miten päin? Niin, kuinkahan sitä tommonen iso vanha arvokas siitossonni, niin sehän on todella, vaikka se voi painaa sen lähelle 1500 kiloa, niin se on lähdössä kaikki rauhallisin ja helpoin käsitellä. Mutta kun eilen puhuttiin vähän niistä eläinten kuljetuksesta, niin tuossa matkussa näitä lihoja. Niin, mä luin Maaseudun Tulevaisuus, oli sellainen hauska, kun siinä oli tässä tarinoita, mitä voi kertoa, niin lähdettiin sitä isoa X-sonnia viemään. Tai ei se varmaan X ollut siinä vaiheessa. Ja vanha isäntä sanoi, että pannaan sitä pussinaruksi. Täällä on ihan kylmää.
Niin, aivan hyvä juttu. Kannattaisi aina ottaa huoneen lämpöitämässä lihat ennen ruoanvalmistusta, että ne ois, ei tulisi sen shokkihoito. Missä sä olit sitten? Niin. No, niin, tästä piti sanoa tästä pussinarusta. Niin nämä nuoret alkoi nauraa, että mitä se vanha isäntä höpöttää, mutta että sä saat kuitenkaan miettiä, että se on pussinaru, niin ne no, antaa se laittaa sitten se pussinaru tuolla sille mieliksi. Niin pantiin kiveksien ympärille naru, sille köysi, ja vähän sen perässä. Ja se oli ihan löysänä piti se isäntä sitä. Ja no pojat alkoi taluttaa sitä sonnia sit siihen. Ja vähän naureskeli vanha isäntä siinä, että miten se antaa sen höpötellä siellä. Ja sittenhän se vaan sai jonkun vauhkoitumiskohtauksen ja heitteli poikia, miten vaan lystäsi. No isäntä veti pussinarusta. Sonnihan lähti, tuli perässä. Vain naru. Ei ollut ongelmia, meni tälle vaan käveli ja Sonni tulee rauhasti perässä, niin kyllä ties keinot. Ettei kannata väheksyä vanhaa viisautta ja tietoa mikä on. Mut se oli teillekin uusi tieto vissiin. Kyllä oli aivan niin. Ei ole kyllä kokeiltu. Niin, ei ole. Mut tytöt se tietää miten se pudistellaan. No sitten. Sulla on siinä semmonen juttu. Ja tästä voitaisiin tehdä sitten, on semmoinen italialainen ruoka kuin carpaccio, se on kehitetty siellä Venetsiassa, kun muistaakseni oli. Niin se on leikattu ihan ohuusta paistiviipaleista tehty. Ja kun on tämmöinen murepaisti, niin se voi tehdä, siinä on laitettu sinne lautasen pohjalle, siinä on laitettu vähän oliiviöljyä, tässä tapauksessa pannaan rypsiöljyä, tämän kun kotitilan rypsiöljyä. Ja näitä erilaisia vähän mausteita, pikkasen siliä siis. Pannaan sinne vähän pohjalle öljyä. Sitten mä paan sinne vähän merisuolaa. Ja sitten mä paan sinne vähän pippuria. Noin se olisi siinä Sitten mä laitan kyllä pikkasen sitruunamehua, mutta se ei muistaakseni ei ihan alkuperäisen kuultu. Mä tykkään tästä, antaa pientä happoa. Leikataan oikein ohuita viipaleita. Tässä olisi ollut pikkasen, oikeastaan tämä on tehty niin ulko- tai sisäpideestä. Mutta mä uskallan tästä, kun tää on niin hieno liha, mä uskallan tästä tehdä. Että olisi kaikista mukava, jos se olisi vähän kohmeinen, niin sitten on helppo leikata vähän kohmeenista lihasta, niin viipaleita. Mutta kyllä tää tässä menee, kun on hyvä veitsi. Tää on koeet käytetty jo, tiedetty hyväksi jo. Isoisä leikki tällä. Se oli armeijassa kokkina, se tietää. Mä väittäisin näin, jos mä olisin opettaja. Niin. Ravintolakouluopettaja. Onneksi et oo. Niin. Niin. Sulla on liikaa lihaa tuossa pannulla. Joo, ja kylmää. Niin ja kylmää. Nyt sä alkoi kiehua se liha siinä. Joo. Sieltä alkaa tuoda nesteä tulos, ne ei olla siinä hinthaalla, se ei vielä kiehua. Mä jätin sitä itteekin tässä. Niin. Mä sun takia taas sitten. Karkein nyrkkisääntö on tommosessa, että 1/3 pannun pinta-alasta olisi lihaa. Ja olko se vaikka jauhelihaa tai tämmöistä suikelelihaa tai mitä tahansa lihaa, niin se vaan aika kiehu, niin tuossa näkyy ihan selvästi kiehumapisteitä. Sä löysit sen yhden kohan. Jos me pyyhitään, niin tuohon voisi vähän hakata vaikka ruohonsipulia tai persiä. Mä katson, tämä ei enää hervoilia tämä. Tää ei vedä. Niin, mä vedän tähän vähän mut hervoili syötää. Tein kyllä. Purjosipuli. Oho, sieltä tuli näyttää koristeet. Pilalle. Oikein ohut purjorenkaat leikkaa. Tähän voi ruohonsipulia laittaa. Noin, niin tommosia höpötellään tossa. No siellä kiehuu toi aika hyvin. Noin, saadaan vähän sinne eloa ja mukavaa. Niin voi vielä, jos on oikein ohut raasti, ohuttakin ohuemmin, niin tänä päivänä on aika hyvin raasti, niin voisi hyvin peistön luomusitruunan kuoren raastaa pikkasen päälle. No niin, kato se poika löysi sieltä. Joo. Tätähän kutsutaan anopiksi myös. Karkea kylki. Niin. Suomennus. Riivirauta. No niin, eteenpäin. Joo. Niin tästä ihan vaan pikkasen sitruunan kuorta varovasti siihen päälle. Noin. Ja jos me oltais Italiassa, me pantais siihen parmesanjuustoa päälle vielä vähän. Mut tähän käy joku
hyvä, kova juusto. Oikein mielellään semmoinen, mikä on kuivunut jääkaappi, unohtunut sinne. Tuommoinen erami päälle, tämmöinen kova juusto. Niin sitä vähän raastaa päälle, niin aika muheva ruoka. Tuohon tehdään nyt grillataan vielä sitten, puhuttiin jostain lehtipiivistä, mä kuulin äsken. Niin, no okei. Tehdäänpä. Ei mä väärin muista. Tehdään piivi. No me tehdään tosta. No nyt mä teen sen, mitä mä koko ajan vältyn. Mä vedän tän poikki. Oot sä härski? Oo. Ois pitänyt vaan, sori. Kadottu tää. Vedit poikki, niin saat syödä sitten sen kun Niin, aivan. Vedetään tosta. Tää on noin vajaa sentin paksu. Onks tää hyvä? Se on hyvä. Vedetään 2. Näytä sun oikein, mitä se tapahtuu. Oho, mulle tuli lakisääteinen, nyt mulla on loppu hommat tässä näin, mä jään kattelemaan. Nyt se on riittävän kuuma, kerryä kunnolla. Taskusta tippu kortti. Se huomasit sen sitten, kun mä koitin vähän välttää, että kato korkki hävinnyt, pakko joudut pois. Ei voi panna kiinni. Mulla on edelleen kylmää lihaa. Mutta aika kuuma pannu, kärisee mukavasti. Se on muuten suuri merkitys vielä lämmin. Tarvitsee jotain sieltä. Aina siitä kuultaan aina, että pannaanko pippuria vai suolaa ennen tätä vai jälkeen. Kumpa sä nyt teet? Tässä vaiheessa voi laittaa tuolle lihapuolelle. Jos sitä kauan voi aikaisemmin laittaa sellainen kraalata ja jotain niin nesteitä ulos. Se voi niin tässä, tällä lailla kun leikataan piivi tähän pöydässä, voi suolata jo tässä valmiiksi. Niin sanotaan, että mutta jos se suolaa niin vaikka tunti etukäteen, sit saa kai sieltä nesteitä pois. Mutta tässä vaiheessa niin oikeastaan ei tapahdu mitään. Se on ihan sama laittaa, kun se ruhkistumisen jälkeen vai ennen. Mutta kun laitetaan vähän ennen, niin se on parempi, että se pysyy paremmin kiinni siinä suolassa. Tai lihassa. Näin. Eikö se pitäisi olla? Täällä alkaa olla, joo. Anna vähän piippuria. Piippuria siellä päällä. Mitä se Antti näyttää? Kyllä, se näyttää hyvälle. Pitäisikö laittaa 2 piiviä? Joo, näin. No, eikö kannattaisi voida täällä, ei kaikki se uraa, niin voidaan tuolla Niin mä teen aina yleensä kaikki väärinpäin silloin, kun sä oot paikalla. Luonnollista. No niin, sitten jotain näyttää tulevan tuosta. Ehkä. Tämmöisen, miten on risotto sanoo? Se on siellä pikkuhiljaa. Aika muhavan näköinen. Oh. Tää on muuten älyttömän hieno raaka-aine, tää ohra tämmöiseen lisäkkeeksi. Se keittää 16 minuuttia ensin ja sitten huuhtelee kylmällä vedellä kylmäksi. Sitten panee tommoseen pannun, kasariin tai tommoseen kokkiin tai mikä vaan. Ja vähän pikkasen öljyä sinne, alkaa sinne vispaa ja kaataa sinne joko valkoviiniä vähän tai vettä. Sitten kaupassa aika monikoista tänä päivänä, että saa vasikalleita tai kanalia tai tämmöisiä lisäaineettomia lieniä löytyy, niin niitä vispaa ja koko ajan pitää liikkeessä ja sitten nestettä lisätä sitä mukaan, kun vähän imee. Sitten kun se on valmis, niin sinne voi hakata yrttejä, persiliaa, ruoansipulia, basilikaa, mitä vaan tuntuu puutarhasta löytyvän tai kaupasta. Ja pikkunokainen voita sinne vielä ja vähän raastettua juustoa. Niin se on tämmöisen kanssa ihan uskomattoman hieno. Ja nyt tää alkaa itkeä täältä pintapuolelta, vähän neste nousee läpi, se on sen merkki, että... Niin, piipiniähän se on semmoinen, kun se alkaa kermemään, tulee se neste läpi, niin sit se kannattaa kääntää. Ja sitten kun se tulee täältä toiselta puolelta taas läpi, niin silloin se on puolikypsä. Niin se on semmoinen karkea nyrkkisääntö, että piipi on puolikypsä. Sitten tietenkin pitkä vetäytyminen, että kun se on paistettu, niin ne laittaa vaikka tolleen johonkin mielellään vähän lämpöiseen paikkaan ja tuollainen kelmu päälle, niin folio tai kelmu päälle, ja se vetäytyy, niin se neste pysyy sisällä. Se paine lihassa oleva paine niin rauhoittuu ja se leikataan piiviksi, niin ne nesteet ei tule ulos sieltä. Niin se poikien aloittama työ, se laatuketju pitää säilyä tohon saakka. Et se on siinä mielessä, että jos heidän rooli on ratkaisevan tärkeä, niin sitten kokin rooli on erittäin tärkeä tässä vaiheessa. Jos on huono lihainen, niin ei sitä hyväkään kokki tee hyvää pihviä tai syötävää. Mutta kun on hyvä raaka-aine, niin huonokin kokki voi tehdä sitä. Niin, jotain herkullista syötävää. Et se on niin yksinkertaista ja ruoalla oikeasti vähän on. Että ei mitään ylifysiikkaa ole, mutta kun on huolella kasvatettu, tuotettu raaka-aine. Olkoon se lihaa tai sitten sipuli tai peruna tai mikä tahansa, niin kyllä siinä kaikessa pitää se intohimoa ja tunnetta mukana, kun niitä
värkätään ja rakennellaan. Tarvitsetko sitä? Ei. Mä voin mennä tiskaamaan. Joo, mä rupean itkeä. Ja tämmönen kaikista paras on, kun te pannun haluatte pestä, niin ihan kuumana paatte tonne alle, niin silloin se irtoaa se kaikki kiinnipalon rasva tai mitä siinä irtoaa siitä hyvin. Nyt se on helppo harjata ja se on saman tien puhdas. Ja sit se kuivuu. Se lämpö vielä kuivattaa sen lopussa, niin ei ruostu pannu sitten. Tää on vain yksinkertaista huoltotouhua. Tää kun muistaa tehdä, niin ei ole koskaan niin liemessä. Paitsi jos on huono kokki mukana. Joo. No niin, tossa se on niinku, nyt se vielä höyry nousee ja se kuivuu se pannu tuossa itekseen sitten. No sä sait siinä tehtyä virkattua tuommoista Näin mä tykäsin tähän. Elikkä tämmöisellä eväillä tähän nyt sit päästiin. Mitä me vielä kerrotaan? Mitä se vielä? Haluatko sä Antti jotain tässä vielä puhua? Mistä sä lihaa saa sitten? Muualta teidän takapihalta. Niin, siitähän se on lähtenyt, eli näiden herrojen kanssa on tehty yhteistyötä tuonne Eat & Joy maatilatorille tuonne Helsinkiin, mutta täälläkin on nyt varmaan ihmisiä, jotka on niin paikallisia, niin siitä saa meidän yhteystietoja tuolla saa voitte tiedustella. Ja on myös Teuvolla myydään Tamsin leipomossa ja Äystön kyläkaupassa ja Kauhajoella K-supermarketissa ja Virtolan kyläkaupassa Nummijärvellä esimerkiksi. Ja tulkaa rohkeasti, niin kasvataan teille joku paketti, isompi paketti ja me sitten pyritään semmoisia, että teille voidaan suoraankin toimittaa. Jos lukee teidän etiketissä, lukee aika kivasti, että tätä eettisesti tuotettu, tilateurastettu, lisäaineeton, laidun herevo. Tuntuu hassulta, että tänä päivänä pihvilijä sanoo, että lisäaineet on, mutta se on vaan pakko tehdä näin, kun on näitä huijareita niin paljon liikkeelle, jotka laittaa lisäaineita. Pihvi, niin kuin mä kerron esimerkiksi. Ja tosi hienoa, että se mainitaan. Sitten tässä lukee laidun herevo pihvikarjaliha. Tässä on rotukarjan murjotettu tornipihvi, eli tässä on sisäfiletpihvi tai sisäfilen keskeltä otettu se paras osa. Tämä on murjotettu. Eläin on A.J. Erttina. Tässä kasvattaa Jyri Tanner, eli Antin kollega. Jussi, Antti ja Jyri on nämä 3 kimppaantuneita kasvattajaa. Ja Pankkia Rantala oli ihan Kauhajoelta. Sen verran vielä haluaisin niin näistä, kun tämän lisäksi mä en muista ollenkaan, kun en kuunnellut sua tänään, niin jauhelihoista. Eli mä olin tässä maistelemassa näitä tuotteita yksi päivä, tuolla tein lihapullia ilman mitään jatkoaineita. Hyvät mausteet vaan, ne on tietysti aina ihan oman maun mukaan. Rouva tuli halusi ostaa niitä mukaan, no sitä hänen voi maistutuspisteestä tehdä, mutta sitten kun käytiin sitä läpi, että kuinka hankalaa on siis pyörittää lihapullia, niin heidän jauhelihapakettinsa, onko se 200 grammaa vai paljonko se on? 200 ja 400. Joo. Mä leikkasin sen pussinpään auki, laitoin sen, kun se tulee sellaisena 4, paistinpannulle, missä on vähän öljyä, paistoin vähän niin kuin, tai oikeastaan vähän mielellä lämmöllä, kuten äskeisen lehtipiikin käänsi. Maustin suolalla ja pippurilla aikaa. Tähän meni siis tää kaiken kaikkiaan 3 minuuttia. Ei ole enää rouvalla niin vaihtoehtoa sanoa sitten, että tämä jauheliharuon valmistaminen olisi kauhean hankalaa. Aivan mahtavaa tuoda sisään, on niin kuin pihvi. Niin kyllä me ollaan vieraannuttu ruoanvalmistuksesta ihan niin kuin isolle kädelle ja nopeasti. Kuvitelkaa, kun 80 vuodessa oikeastaan tapahtuu kaikki tämä mylleri, mikä on. Me eletään markettidietillä. Tarkoittaa sitä, että me syödään markettiruokaa, jossa ei ole mitään teollisuuden tekemään puhdasta selluloosaa, mikä menee läpi tästä elimistöstä. Se ei anna meille mitään kasvatusaineita, meidän lapset ei saa mitään vitamiineja, kivenä, sivenaineita ja niin edelleen. Mutta en mitään ravinto-opiluentoa halua teille pitää, mutta mä ensisijaisesti kokki, mutta mä oon enemmän kiinnostunut, mitä meidän raaka-aineet sisältää ja mitä niistä on poistettu. Aina kun jotain poistaa, jotain sen pitää laittaa tilalle. Ja ne on aina epäilyttäviä juttuja, mitä sinne pannaan tilalle. Ja se perustuu pelkästään ahneuteen ja toiseksi tyhmyyteen. Sillä mitään muuta kuin ahneus ja tyhmyys on, jotka johtaa meidän tätä ruokakuvion alaspäin menoa koko ajan. Me vieraannutaan koko ajan oikeasta ruoasta. Ja toinen pää kasvattaa sitä dollarikasaa. Ja kärsijöitä on sitten alkutuottajat ja meidän kuluttajat. Nyt jos jotain helppoja kysymyksiä, niin mulle voi esittää kysymyksiä, niin Markus vastaa. Mä sanon tässä välissä vielä, että meillä on tosiaan tuo
koju on tuolla E-hallin päässä, että siellä myydään, siellä saa makkaraa grillistä ostaa, tai sieltä saa ostaa pakasteina ja säilykkeitä myös, meidän tuotteita. Käänny vähän, kun on niin makea teksti siellä selässä. Laidun herevoimat, se on hieno. Ihan kuin tommosia harrikkakavereita. Okei, ei kai meillä tämän isompia asioita tässä ollut sitten. Isot aplodit. Siellä on herra. Tää on kysymys. No joo, ehkä kevyesti voi nuijia, mutta jos liha on hyvä ja muuta, niin ei ole tarpeen. Mut silloin se on sitkeitä lihaa, silloin sitä hakataan. Kyllä te kuulette, kun menette sen keltaisen tolpan ravintolaan ja tilaatte lehtipiivin, niin se alkaa semmoinen jysket käymään sieltä takapuolelle, että alkaa pihviin läty, se sitkeät lihat panna läty. Tähän loppuun voisi vielä kertoa sen tarinan, mikä oli eräästä rekkakuskista Tuusulassa, joka valitti lehtipiivistä hyvin usein keittiömestarille. Ja sitä oli jatkunut jo vuoden ajan, kunnes sitten tämä keittiömestari hermostui. Hän liotti pahvilaatikon kylkeä lihanliemessä ja täyspaneroi sen sitten. Eli korppujauhoista. Korppujauho paistoi sen tälle rekkakuskille ja silloin hän oli sen jälkeen tyytyväinen. Hei, kiitos mielenkiinnosta. Kiitos. Jaksatte katsella ja kuunnella. Kiitos.